No niin, nyt on viimeinen päivä. Ollaan täällä rannassa ja kävelylenkillä, iltalenkillä. Nyt on jo tässä pakkailtu vähän ja huomenna vissiin sitten pitäisi lähteä. Siellä on taas ihan isot aallot. Mutta ei oo kyllä uimareitakaan. Ainoa nyt jotain surfikoululaisia jossain tuo. Tääs siellä kahitaan. No ei näkynyt. Mutta on kyllä isoja aaltoja. Muuttuu vaahdoksi aika aikaisin tossa. Joo, mutta nähkäämme huomisaamuna. Se ois morjes.